aihe on, että vihdoin on tullut mulle tää uuden kirjan laatikko. Mä avaan sen tässä, eli unboxing, ja sori, tässä tulee olemaan tää kuva ja äänenlaatu vähän huonohko, koska autenttisuus edellä. Ja tässä laatikossa on tosiaan nyt mun uutta kirjaa Hurme, joka on YA-romaan itsenäinen semmonen, paikka jatko-osa onkin tulossa ensi keväänä. Ja en ole vielä itse päässyt ollenkaan näitä näkemään. Viime viikon perjantaita näitä on ilmeisesti ilmestynyt johonkin kauppoihin. Kaikkiin kauppoihin ei ole vielä tullut, ehkä kirjastoihin. Ja nyt jännityksellä katsotaan, mitä täällä tulee. Apua. Siis mun aina pelottaa ihan hirveästi, että jos mä niinku leikkaan tätä, niin sit jos mä vaan niinku vahingossa tuhoan nämä kirjat samalla, että jos nämä sakset osuu vahingossa jonnekin, tai jotenkin tosi raastavaa aina tää leikkaaminen, silleen niinku apua. Jos se leikkaa, niin ei oikein. Ehkä tää saa näin. Jes! Ei vieläkään. Aina jotain vielä. Sieltä. Täällä on joku suojapaperi, mä en vieläkään näe mitään. Oi, vitsi, nämä värit on ihanat, kun katsoo näitä tälleen niinku livenä. Mitä, että meillä on tullut vahingossa monta kirjaa kerralla. Oi vitsi, tää on kyllä siis... Tää on kyllä tää Kari Niemen tekemä kansikuva niinku niin ihana. Heti kun mä näin ekan kerran tästä kuvia, niin tää on niinku... Täytti just ne kaikki unelmat, mitä mulla siitä kansikuvasta oli. Ja vielä ylittikin sen, että sitten täällä on tämmösiä kätkettyjä yksityiskohtia, jotka tajuaa. Vaan sitten jos katsoo tätä kantta kunnolla sen jälkeen, kun on lukenut tämän kirjan, niin näistä mä oon ihan erityisen otettu. Sitten mä rakastan näitä värejä. Mä jotenkin niinku hyppää tästä tummasta kannesta. Katsotaan uskallan, kun mä katsoa, että onko tässä tyyliin hirvittävä kirjoitusvirhe heti ensimmäisessä lauseessa tai tuossa otsikossa tai jotain. Katsotaan, kun ensimmäisen kerran niin kun availee tätä kantta, niin on aina jotenkin tosi jännittävää. Sitten tämä ei varmaan näy teille sinne, mutta sitten tässä on tässä mustassa kansipaperissa, niin on semmosia pieniä jälkiä, ihan niin kuin olisi semmosia siluetteja noista riihunkonsulista, mutta ne näkyy vaan silleen niin kun todella läheltä katsottuna tietyssä valossa. Täällä se nyt on. Mun ensimmäinen lujaverinen kirja laatikko on täällä ja nämä kirjat on täällä ja täällä on myös mun uusi kirjailijakuva. Uskallankohan mä lukea tätä vai alkaaks pelottaa, että mitäköhän ihmettä mä oon niinku päästänyt ihmisten ilmoille. Ehkä mä sen verran vielä kerron tästä Hurmeesta, että tää on tosiaan YA-kirja ja tää kertoo semmosesta Seela-nimisestä tytöstä, joka muuttaa Helsinkiin ja siellä sitten joutuu asumaan enon luona, jolla on hautaustoimisto ja auttelemaan tässä hautaustoimistossa myös. Ja Seela on tämän kirjan alkusivuilla erittäin huonosti menevillä Tinder-treffeillä, jotka päättyy ihan kuolettavan huonosti. Tosi paljon tässä on semmoista mustaa huumoria, että siitä varoitus niille, joille semmoinen ei pure. Nyt sitten jännityksellä vaan katsotaan, Goodreadsiin on tää kirja jo ilmestynyt, sitä ei ole vielä kukaan siellä lukenut, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja mä odotan myös innolla sitä, että mä pääsisin korjaamaan tätä Hurmeen jatko-osaa ja sitten aloittelemaan sitä kolmatta osaa nyt ensi kesänä, että mä oon sen verran tykästynyt hahmoihin, että haluan päästä lisää niiden kanssa tekemään. Kunhan nyt ensin katsotaan, että jos mä uskaltaisin lukea tätä ja painettua, että mitäköhän mä oikein täällä tuli tehtyä. Mutta oli kiva jakaa teidän kanssa tää unboxing-kokemus. Toivottavasti tää onnistunut tällä kertaa. Ja seuraaviin videoihin. Moikka!